Oikein hyvää keskiviikkoa kaikille. Taas on se päivän viikosta, kun selitellään niistä näistä teidän ehdottomista aiheista, ja tämän päivän aiheena on ripari. Ja tämä on varmaan tullut siitä, että suurin osa teistä on tänä kesänä mahdollisesti menossa, tai tänä tulevana kesänä mahdollisesti menossa riparille, tai oli esimerkiksi just hiihtolomallaan rippileirillä. Ja moni on kysynyt, että voisin kertoa vähän omista kokemuksista ja vähän siitä, että pitäisikö ne riparille mennä vai ei. Silloin kun mä sen kävin, olin ihan samassa jamassa kuin tekin, eli todennäköisesti en tiennyt yhtään mistään mitään, mä vaan menin sinne, koska se oli niin kuin sellainen yksi välietappi elämässä. Rippileiri, sit tulee konfis, saadaan ne rahat ja sit ostetaan jotain kivaa. Moni varmaan sai mopon tai mopoauton tai skootterin tai jotain vastaavaa riparilahjaksi, mutta mä en saanut silloin mitään kovin kummosta ja eipä siinä mitään. En mä kyllä sen rahan takia sinne mennyt, vaan mä menin sinne, koska se oli jotenkin ihan automaattisesti oletettua, että sinne mennään. Mä en koskaan miettinyt sitä, että mä en menisi riparille. Ja lähinnä siihen aikaan, kun mä kävin riparin, niin se olisi ollut lähinnä outoa, jos sit saisi mennyt sinne, koska kaikki kävi sen. Ja sitten kun palattiin koulun penkille sen kesäloman jälkeen, kun siellä oli käyty, niin oli tosi paljon yhteisiä juttuja, mistä pystyi puhumaan ja pystyi fiilistelemään. Ja se tehtiin tosi paljon kavereita. Ja tosiaan, jos mä en olisi mennyt sinne, mä olisin ollut niin totaalisen outsideri. Ja toisaalta mä kuuluin kirkkoon silloin, niin miksi mä en olisi mennyt sinne. Siinä olisi varmaan tarvinnut jotkut hyvät syyt. Tietysti vaihtoehtona olisi ollut se semmoinen, että käydään X päivien verran jossain kirkolla höpisemässä koulupäivän mittaisia päiviä. Ja tietysti se oli yksi vaihtoehto, mutta mä en halunnut sinne, koska mun silloinen paras kaveri meni myös leirille. Niin me mentiin sitten samalle leirille. Ja ne päällimmäiset fiilikset, mitkä mulle jäi rippileiristä, oli pelkkää positiivista, pelkkää plussaa. Mä menin siinä ihan sikajännittyneenä, koska mua ujostutti ihan hirveästi. Niin kuin te olette kuullut jo monta kertaa, kun mä oon valittanut videoilla siitä, että mä oon ihan törkeen ujo ihminen. Mä menin sinne, mä kuumottin ihan sikana, koska siellä oli tosi paljon sellaisia uusia nimiä, uusia naamoja, kun me totta kai nähtiin ennen sitä rippileiriä tyyliin kerran. Ja se oli ihan sika kuumottavaa. Mut me oltiin semmoisessa paikassa kuin Hauho, joka on ilmeisesti Tampereen suunnilla, mä en enää muista. Mä muistan, että me mentiin sinne mun silloisen parhaan kaverin kanssa. Meitä jännitti ihan sikana, tai en mä tiedä häntä, mutta mua jännitti. Mut sit kun me päästiin paikan päälle, se kaikki jäätävyys katosi, niin se olikin oikeasti mun elämäni parhaimpia viikkoja siihen mennessä. Huolimatta siitä, että sinne mennään kuuntelemaan uskonnollisia asioita, siellä rukoillaan, on hartauksia ja ehkä opiskellaankin sitä uskontoa, olisiko se oikea sana, niin se oli kaikin puolin ihan superhauska kokemus. Ja musta tuntuu, että tänä päivänä ne ihmiset, jotka jostain kumman syystä ei halua mennä riparille, niin ne vaan kokee sellaista vaikeaa vaihetta niiden elämässä ja niistä tuntuu siltä, että ne ei voi uskoa mihinkään, että niiden mielestä ripari on ihan paskaa ja se on ihan turhaa. Mut kuinka moni meistä oikeesti 14-15 kesäisenä tietää yhtään mistään mitään? Ellei itse ole sitten sattumasi surffailla siellä internetin jännittävässä maailmassa tai saanut niitä uskonnollisia vaikutteita jostain muusta uskonnosta tai siitä, ettei usko mihinkään. Niin jos ne on saanut niitä vaikutteita jostain telkkarista, niin siinä vaiheessa ne lähtökohdat on aika hatarat sanoa ei sille riparille tai niille päiväkäyneille siellä kirkossa. Totta kai se oli tosi ärsyttävää, kun piti kerätä jotain passeja johonkin vihkoon, että sinne riparille pääsee. Eli piti siis käydä parissa jossain Jumalan palveluksessa. Ja tietysti ne meni aika silleen smoothisti, kun siinä oli niin kuin mun ikäisiä, mun ystäviä tai tuttavia oli, jotka niin kuin pääsi ripille. Niistä pystyi tavallaan sen varjossa mennä sinne ja pyytää sinne jonkun leiman, että jee, mä kävin täällä nyt kuuntelemassa painavaa Jumalan sanaa. Mut kaikki totta kai tollainen ärsytti, mutta lähinnä sen takia, että mulla olisi ollut niin paljon parempaakin tekemistä kuin herätä sunnuntai aamuna sinne kirkkoon istumaan tai jotain muuta. Ja sinne kun mentiin sinne leirille, niin ei mulla ollut mielessänikään se, että apua, mä joudun nyt kuuntelemaan jotain hihulipaskaa tässä näin viikon. Koska se ei ollut millään tavalla olennaista. Mulla oli vaan se, että se on leiri. Ja leirillä pitäisi yleensä olla hauskaa ehkä. Ja koska mä olin niin ujo, niin lähinnä mä vaan pelkäsin sitä, että mä en tuu toimeen kenenkäänkaan. Ja se olisi sen takia hirveätä. Mut kuten mä sanoin, viikko meni ja mulla oli ihan superhauska. Mä tein ihan sikanousia frendejä. Ja se oli oikeesti mun elämäni parhaimpia viikkoja siihen mennessä. Se oli ihan törkeen lämmin. Ja siis se oli vaan jotenkin niin mahtavaa. Ja meillä oli tosi mahtava porukka siellä. Ja sieltä mä tein tosi paljon tuttavia, joita niin kuin mä oon nähnyt sitten, niin kuin nyt tein tänä päivänäkin vielä. Eli se oli ihan plus bonari, koko se koko homma. Ja jälkeenpäin, kun sieltä sitten sai sen naiman luvan, niin ei mun elämä sen kummemmin ole muuttunut. Ja mä kuulun itse asiassa edelleenkin kirkkoon. Aika monihan sitten sanonut, että ne eros 17-18-vuotiaana kirkosta, koska ei usko mihinkään. Mä en usko mihinkään, mutta silti mä kuulun kirkkoon. Mä en tiedä miksi. Ehkä se on mun tapa olla niin kuin, tai ehkä se on mun tapa maksaa itselleni se paikka siellä taivaassa eikä helvetissä, ei vaan, toi on ihan bullshitti. Mut mulle se on oikeesti ihan yksi ja sama, että miksi kuuluuko mä kirkkoon vai en. Se ei multa loppujen lopuksi ole kovin paljon pois, mä maksan kirkollisveroa, koska mä tiedän mihin ne menee ne rahat kuitenkin. Ja totta kai tää on taas semmonen aihe, missä monilla on varmasti erilaisia mielipiteitä ja siihen on ihan turha mennä.
ja ylipäätään uskontokeskustelu. Moni on pyytänyt muuten, että voisitte tehdä uskontovideon, niin en, koska mulla ei oikeasti ole mitään sanottavaa. Ainoa se, mitä mulla on sanottavaa siitä on se, että te ihmiset, jotka kiistelette siitä, että mihin jonkun toisen pitäisi uskoa, niin te olette niitä häviäjiä, koska teillä on joku hirveä tarve saada ihmisiä uskomaan johonkin muuhun tai uskoa siihen, että ei mitään uskontoja ole. Eli te haluatte, esimerkiksi ateistit, tekee ihan hirveän duunin sille, että ne saa niin kuin ne uskovat ihmiset uskomaan ei mitään. Niin se on semmoista ihme todistelua niin kuin puolilta ja toisin, ja mun mielestä siihen ei ole mitään järkeä, ja siis mulla ei oikeasti ole mitään sanottavaa uskonnoista, koska mua ei kiinnosta. Samalla mä menin riparille, mua ei kiinnosta. Totta kai se kaikki se uskonnollinen puoli siellä, mitä siellä sitten opetettiin tai joutui kärsimään, jos sen voi niin sanoa, niin se oli niin kuin se, joka antoi mulle mahdollisuuden kuitenkin pitää samalla hauskaa, koska semmoista leiriä ei olisi järketty semmoisella porukalla ikinä, jos ei se olisi ollut rippileiri. Joten mä vahvasti uskon siihen, että menkää sinne avoimin mielin, koska kukaan ei kuitenkaan pakko syötä sulle sitä sanaa siitä Jumalasta, mistä te tiedätte 14-15-vuotiaana, että mihin teidän pitäisi uskoa ja mikä olisi oikea uskonto teille. Mitkä ajatusmaailmat olisi ne oikeat? Varmasti joku tietää, mä en halua väheksyä, mutta suurin osa ei tiedä, missä mennään. Ja kaikki menee mun mielestä, teidän kaikkien kannattaisi mennä sinne ihan takki auki ja katsoa, millaista se on. Koska siellä viimeistään sitten teidän niin kuin suuntaa, uskon suuntaa vahvistetaan, kun te tiedätte jostain jotakin. Koska peruskoulun uskonnon tunnit oli mun mielestä lähinnä vain yleissivistävää. Ja se, että mitä teidän piti kokeessa osata, niin oli se, mitä kirjassa oli. Tämä on hyvin vaikea aihe siinä mielessä, että monilla on niin erilaisia näkemyksiä siihen, mutta mun mielestä se, että menette riparille, ei teette sitä himouskovaista. Se, että te käytte kirkossa, ei teette sitä himouskovaista. Voihan kirkossa hengata, vaikka ei kuuluisi kirkkoon. Näistä asioista tehdään niin paljon vaikeampia ja isompia kuin ne oikeasti on. Ja mun mielestä just näin, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, jotka jaksaa väitellä näistä asioista, on niitä häviäjiä, koska niillä on joku kauhea tarve olla uskottelemassa jollekin muulle sitä, että he ovat vääräuskoisia, koska he uskovat johonkin. Antakaa ihmistä uskoa, mihin ne haluaa. Ja just toi rippileiri on semmoinen ensimmäinen kosketus siihen uskontoon kunnolla, koska siellä sitä niin kuin tulee sit se koko viikon ajan. Että ette niin kuin sillä peruskoulun tietämyksellä pääse mihinkään, ja eihän kukaan sitä oikeasti teidän kurkusta pakko syötä. Eli te olette ne, jotka päättää siitä, mihin te uskotte. Ja koulun uskonnon tunnit, no, ne on ehkä pakkon pulla joidenkin mielestä, mutta ei sielläkään oikeasti sitä Jumalan sanaa kovin painavasti opetettu, eikä silleen niin kuin suoraan Raamatussa. Eli tosi kärjistetty juttu. Mun kysymykseni on nyt tämän videon loppuun se, että millaisin fiiliksin te menitte riparille, kun te menitte, ja oliko se niin hirveä tästä loppujen lopuksi? Koska mä en muista yhtään niitä uskonnollisia puolia siltä mun leiriltä, niin mä muistan vaan sen, että mulla oli tosi hauskaa ne kaikki yhteiset aktiviteetit, mitä meillä oli ne mahtavien tyyppien kanssa siellä. Eli minkälaisia kokemuksia teillä on ollut, ja onko ne vaikuttanut teihin jotenkin ne rippileirit, esimerkiksi, tai ne jutut, mistä olette käynyt viikon ajan jossain kirkossa? Onko se niinku muovannut sitä teidän uskoa johonkin? Tai siihen, että te olette ihan varmoja siitä, että tämä kaikki on ihan bullshit ja mä en usko mihinkään. Koska sekin on ehdottomasti, se on ihan niinku, se on mielipide ja se on näkökanta myöskin. Mut mun oli se, että mä menin sinne takki auki, kuumottelin ja mitä mulle jäi, ihan superhauska kokemus. Ja oli oikeasti mun elämäni parhaimpia viikkoja. Ja näin. Mut totta kai se on kaikki on asenteesta ja suhtautumisesta kiinni. Mut jättäkää kommentteja tonne alas, ja kaikki te, jotka olette ehkä menossa riparille, niin minkälaisen fiiliksin te olette menossa, ja mä toivon, että pystyisitte ehkä tämän videon puitteissa joskus palaamaan niihin fiiliksiin, kun te olette käynyt sen riparin, että no, millaista se sitten olikin, ja mitä odotuksia teillä on. Ja sit just ne ihmiset, jotka on käynyt, niin muuttiko se mitään käsityksiä minkään suhteen? Olisi tosi naista kuulla. Ja jos teillä on jotain asiaa uskontoon ylipäätään, me voitaisiin oikeasti jättää kaikki tämän videon kommentteihin, niin mihin te uskotte, jos uskotte, ja miksi? Ja mielenkiintoista keskustelua odotellessa, ei muuta kuin ensi kertaan. Kiitos, että katsoitte. Se on.